in your fridge has expired. When a pebble is stuck in your shoe. When you feel a bit peckish or tired. Or you're stuck at the end of a queue. Don't get disgruntled or grumpy. Try not to overreact. Your blood pressure will fall when you simply recall this one inescapable fact. Soon you'll be dead. Ba-ba-da-ba. Pushing up daisies or kept in an urn when you're dead. Ba-ba-da-ba. And your corpse will not care about all of your shit. When the Wi-Fi is slow at your cafe and they sat you right next to the door. And then simmered and sautéed your spinach when you specifically requested it raw. When your colleague is breathing too loudly. When your screen doesn't work on the plane. When the bus is a bit overcrowdly. You're a fuckknuckle if you complain. Cause soon you'll be dead. Ba-ba-da-ba. So shut your fat mouth cause it won't matter shit when you're dead. You're a speck in the cosmos and soon you'll be dead. So next time you're at the self-checkout and it won't scan your barbecue shapes. And you swear and you scream and you jab at the screen as hate drips from your face. Before you obnoxiously beckon the cashier to come and assist, just consider this fact for a second. Assholes are seldomly missed when they are dead. Ba-ba-da-ba-ba. No one's requesting the manager when they are dead. Ba-ba-da-ba-ba. Ba-ba-da-ba-ba. No one is wearing an Apple Watch when they are dead. Ba-ba-da-ba-ba. No one is voting for Donald Trump when they are dead. Ba-ba-da-ba-ba. Ba-ba-da-ba-ba. No one is gluten intolerant when they are dead. Or charging for baggage on Tiger when they are dead. Ba-ba-da-ba-ba. Or posting their breakfast on Instagram when they are dead. Ba-ba-da-ba-ba. Being a real estate agent when they are dead. Ba-ba-da-ba-ba. Or locking up kids in detention when they are dead. Ba-ba-da-ba-ba. When you're stuck in the rain. When you're late for your train. When a cyclist is hogging your lane. Suck it up and shut the fuck up, cause you're gonna be. Suck it up and shut the fuck up, you know you wanna be. Suck it up and shut the fuck up, cause soon you'll be dead. Soon you'll be dead. Todiin, todiin. Nyt kun ollaan tuo perspektiivi saatu alta pois, eli onko väliä valittaa mistään, kun täällä kerran vaan eletään. Mutta joo, kai jotkut asiat ne on perspektiivistä kiinni. Joten siitä on noin päälle viikko, kun minä viimeksi olen tätä pelaannut, ja mulla on vähän se semmonen nyt niinku fiilinki, että mun pitäisi vaan vähän niinku käydä grindaa, koska viimeksi kun mä tätä yritin, niin mä yritin kahta paikkaa, mä yritin tätä Unseen Villagea, ja sit minä yritin myös täältä tätä Nightmare Frontieria, ja minä kuolin siellä Nightmare Frontierissa ihan vitun kaukana, koska siellä oli kaiken maailman myrkyt sun muut. Mä en edes tiedä, menikö mulla kaikki antidootit nimenomaan tuossa reissussa. En muista enää. Tais mennä. Mulla on tää Thick Cold Blood. Mulla on sentään noita Cold Bloodeja varastossa, niitä minä ei voi menettää tuolta. Joten mä mietin, että pitäisikö mulla vaan lähteä kattoo just niin kuin jotain vanhempaa paikkaa ja lähtee grindaan vähän pojoja, kun tai en mä tiedä, siis niin kuin mulla siis mun olisi niin kuin, tää on se mihin mun pitäis mennä. Aivan, mä en voi mennä tonne, koska se on lukittu nyt väliaikaisesti, mun pitää päästä sinne uudestaan ja se on ihan hirveen matkan takana. Kai mä vaan yritän päästä eteenpäin, mä en tiedä miten kauan mä tuun tätä tekee tai yrittämään. Mutta pitäis tosiaan vaan jotenkin kikkailla nyt itsensä läpi tästä hommasta, että niinku
saisi jotenkin kikkailtua vihuja vaikka nitistämään toisiaan tai olisi niinku varusteita tappamaan enemmän porukkaa tai näin, kun muistaisi tosiaan miten tämä peli etenee. Kun täällä oli nyt semmonen paikka justiin, että nämä viholliset respawnaa täällä, niin tota... Tää on vähän tota haastava. Aha. Säisikö mä... Kun sais yhden kerrallaan tosiaan noita Aha, no niin, nyt ne molemmat tulee selvä hyvästi. Mä menen tänne. Noin. Noin. Kun näissä on se ikävä puoli, että kun nämä respawnaa, jos nämä jättää huomiotta. Noin. Au. Au. Noin. Noin. Sitten tulee tuo. Mä teen nyt niin, että mä russaan noien ohi. Yes. Noin. Noin. Ai iso. Ei. Ei. Tässä ei oo niinku sanotaan hirveesti mulla noita, siis niinku mun pitäis käytännössä juosta noien ohi, noien kahden tarkka ampuja. Periaatteessa mun olisi vaan pitänyt jäädä jatkaa tosta, mun olisi pitänyt vaan antaa olla, koska tuossa olisi ollut lähellä se eukko, joka soittelee kelloa ja sit mä sillä pääsisin sen ohi. Joo, näin. Tota. Joo. Kello on... Nyt alko kesäaika. Ja et ammu minua, joo, heippa. Joo, mä menen tänne hetkeksi. Noi. Kellot siirtyi kesäaikaa. Mä vaan olin sille, että vitut, mä nukun pitkälle aamuun, that's it. Mä nukun vaan pitkälle aamuun. Ja mä nousin sängystä. Kello oli lyönyt 2, kun mä nousin sängystä. Että tuota, hyvin kävi. Nyt tuolla on jo huvettu ampumaan. Okei, okay, never mind. Ei. Väistä. Ei. Ei siis... Tää on se, minkä takia mulla viimeksi meni hermot. On tämä yksittäinen kohta. Kun tässä tulee vaan vitusti porukka. Mä en pääse noihin ohi. Kun nuo tarkka-ampujatkin rupee jo niin vitun kaukaa ampumaan oikeesti. Siis ne rupee ampuun tuolla portaiden alapäässä olevat, ne rupee ampuun niin aikaisin, että mun on ihan mahdoton päästä siitä ohi. Ja sitten tosiaan, kun tää on edelleen se, tää on se paikka, että jos mä yhtään vehtaan, niin viholliset respafnaa ja mä oon kuseessa. Että mitä mä voin oikeesti tehdä? Mä en niinku yhtään tiedä, mitä vittu mä voin tehdä, että mä saan niinku nää hoidettua niinku nopeesti pois. Mulla ei niinku mitään hajua, että mitä mä voisin tehdä. Olisiko se niinku tuo biistroari, mitä mun pitäisi hyödyntää tos vihollisten lähellä ollessa, että mä saisin ne houkuteltua vekeen. Noniin, siinä on ensimmäinen heti. Ai vittu. No, vitun vittu nyt. Noni. Mä kuolin. No niin. Kun pitäis muistaa, se oli kolmiosta käytti potioni. Joo, kolmiosta käytti sen potion vajali. Onko örkkejä nää vihosta? Ei kun nää on semmosia vittupäitä, jotka ne on niinku olevinaan tän kaupungin asukkaita, mut ne on jotenkin ihan vitun korruptoituneita vielä loppujen lopuksi. Niin, kivaa. Never mind. No vittu. Minkä takia noi ampuu noin vitun tehokkaasti? Saatanaa. Kun mun pitäisi tosiaan nyt olla vaan ihan hirveen nopea tässäkin kohtaa, kun nämä viholliset tosiaan respawnaa, jos mä yhtään vitkastele.
Ehkä mä vaan juoksen tosiaan näiden ohi. Au. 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 Noin. Ohi. Ei, mitä? Miten se ei kuollut se yksi? Voi paska, no mä juoksen äkkiä tänne. Ah, what? Mikä mut tappo? Mikä mut tappo? Tää on ihan vitun perseestä tää paikka. Mut kun tässä on hauskinta se, että kun tää on ainoa, tää on se mistä on pakko mennä. Mua on pakko mennä tästä, jos mä haluan päästä pelin läpi. Et niinku, jos minä en voi edes päästä tämmöstä vitun normaalia paikkaa, niin mitä mä oon tähän asti, siis nää reitit, niin mä oon normaalisti, mä oon mennyt nää ihan niinku no big deal. Tämmöset perusalueet. Mut jos minä en nyt voi mennä, niin miten mä voin päästä tän pelin läpi? Mä niinku, se tässä niinku on se mun isoin kysymys, miten mä voin päästä tän läpi? Au. Ottiks tää? Tää ei ees ottanut paljon damakea siitä. Ai vittu nyt! Joo, henki lähti nyt. Heippa! Oh god! Tää on perseestä! Miten se, siis come on! Miten se ei kuole tosta? Niinku legit, mua vituttaa tuo just ku nämä ei ota kuolakseen nämä vihut. Joo, ohi vaan! Mä menen vaan ohi. Fuck you! Wow! Yes! Nää stunnaantu nyt, kun nää vittu, mä sain ton eukon, niin mulla on vähän enemmän varaa tapeella. Hui vittu! Oliks niitä nyt enemmän, vai hajosko ne totaalisesti, kun mä... Ah, no niin, siinä on yksi. Joo. Mä nyt tapan nää, koska mua vituuttaa näin olemassaolo. Helvetinmoinen duuni oikeesti tää. Mun pitäis tosiaan vielä ne kaikki ne shortcutitkin täältä löytää, niin kun mä pääsen nopeammin niin kun skippaamaan näitä alueita, niin kun avaamaan näitä reittejä. Tää oli, että tätä ei saa auki tältä puolen. Does not open from this side. Eli mun pitää löytää tollekin niin kun tuo uloskään, tai niin kun mistä mä pääsin sisään. Siellä on toi kellonsoittaja. Se herättää tyyppejä. Muun muassa tästä mun takaa. Näin, hyvä. Sitten tulee tämä pikkuvitun päivän säde. Aha, se ei stunnaantunut siitä. Au. Noin. Noin. Satana! Ime sitä! Ei! Yes. Mun pitää päästä se eukon luo vaan nopeasti, koska muuten nää herää eloon. Hop. Noin. Mistä mä pääsin sinne eukon luo? Noin. Täältä pääs sen luo. Yes. Ai niin joo, vittu, täällä oli tää kaveri. Elkko. Niin vitusti elkko. Yes. Noin. Noin.
Hyvä. Noin. Nythän mä saan tän tästä auki, eksie. Oh, yes. No niin, nyt mulla on tässä oikoreitti tän luo. Tää on ihan vitun hyvä juttu. Nyt mun ei tarvii panikoida tän kanssa. Niinku tätä niin paljon nyt sitten tästä lähtien. Tää oli patsas, se vaan nukkuu. Sitten. Niin, nyt on tuo örkki on tuolla, mutta se ei pääse tänne, kun se oli ihan iso tohon oviaukkoon. Täällä ei ollut nyt muuta. Sitten, kato taas, mitä meillä seuraavaksi oli. Meillä oli täällä piha täynnä hulluja eukkoja ainakin. Muun muassa mamma Molotovi. Ensin mä käyn täällä. Se kellonsoittaja on tässä lähellä, niinkö? Tässä on jotain. Chunk, yes. Aha, terve! No! Bad girl! Wow! Vittu lasereita! Jaha. Ja kuolin. Ja tää meinaa sitä, että mä joudun taas menee sen vitun portaikon lävitte ihan niinkun vitun täysillä, jos mä haluan päästä tappaa ne yhdet, jotka respawnaa noita muita. Et mä pääsen tappamaan ne, jotka muuten respawnais koko ajan, ja sitten vasta mä pääsen käyttää sitä oikoreittiä, mikä on avattu. Tää on ihan vitun perseestä tää peli. Siis jostain syystä tää peli otti nyt tämmösen ihan vitun vammaisen niinku pointin lähestyä elämää. Tää jostain syystä päätti vetää tässä niinku tämmösen haista vittu meiningin niinku legit. Tervetuloa kansalaiset. Tulkaa istumaan. Kiitos Alludeboy hostista, tervetuloa. Mites sunnuntai nukkuessa, chillaillessa? Wap. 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 Nytkin mulla on tosiaan loppunut nää mun vitun vaijalit, et nyt mulla on niinku vajaa varasto näitä. Noin. This town's finished. Apua. Noin. Sitten sinä, haista paska. Joo, mun pitäis... Mä pääsen niinku tästä nopeasti tähän näin. Noin. Kyllä mä Quicksilver bulletteja saa, mutta en vitussa sitten näitä... En sit voi saada noita vitun Blood Violeta mistään. Pahaistapa vittu peli sinäkin. Täältä nyt löytyy ne minun ekhot, mitkä minä viimeksi menetin. Eiksie? Siinähän ne onkin. Mä tajan oottaa, että ne mummelit tulee. Tää mä niinku rupeen haastaa niitä tässä ennemmin. Täällä vähän kauempana. Kuin että ootan niitä vitun laasereita. Wow. No se lenti mallikkaasti. Noin. Tää tosiaan varoo noita laasereita. Jes, hyvä. Nythän tässä jopa edetäänkin. Tää on jo plussaa, että mä vittu etenen tässä. Ai niin, jes!
Aaaa! Oh, yes! Oh, mä sain tänne aktivoituu! Oh, yes! Ai kun tekee hyvää, mä sain tän vitun lyhdyn takaisin tästä. Oh. Nyt mä oon jo paljon pidemmällä kuin mitä mä viimeks olin. Karppi on oikeus! Nyt oli kyllä niin vitun osuvasti sanottu. Nyt on kyllä korppi niin vitun oikeus tällä hetkellä, että huhhuijaa. Ai, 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 vittu, tosta tuli hyvä mieli. Eiku nyt ei läheskään niin paljon vitulta. Saw Cleaver ja Tonitrusi sais vähän buffi, jos mä niitä päivittäisin. Voisin päivittää vaikka... Voisin tietenkin päivittää Tonia. Ei, mä päivitän Cleaveri. Yeah. Mä oon niin onnellinen tällä hetkellä. Voi uskoa, miten onnellinen mä oon tällä hetkellä, kun mä pääsin tähän. Kun mä viimeksi mä niinku kahdessa eri paikassa kävin, mukaan lukien tämä. Ja mä yritin puskea täältä saatana läpi. Ja mä kuolin niinku siihen vitun väkijoukkoon joka kerta. Mut nyt mä vaan pusken ja nyt kun mä puskin ja puskin, niin vittu! Tekee hyvää, saatana. Oi, oi. Nyt mä saan niinku tosiaan täältä. Täällä on tää... se ei ollut tää headstone, vaan tämä. Niin mä pääsen tähän Jargul Chapeliin. Tää on yksi checkpointti. Okei, tää ei ollut se lyhty, mihin mä halusin päästä. Mutta tää on jo ihan sekin, että mä pääsin edes tähän näin. Niin on ihan vitun hyvä. Mä oon vitun onnellinen tällä hetkellä. Oikeesti oikein sieppaa tuolta niinku mahaan pohjasta nyt, kun pääsin tähän näin. Kun tää Jaralgul Chapeli on... Niin se on tää paikka nyt. Ja tuolla on vissiin kanssa yksi lyhty. Joo. No nyt päästään eteenpäin. Ja mun pitää vissiin mennä nyt tonne hetkinen. Mihin mun pitää mennä? Onks se niinku tänne? Eiku mä tulin täältä, never mind. Jes, nyt homma etenee, niin päästään niinku... No, homma, päästään eteenpäin. No mummelit mua oikeesti kyllä pelottaa, kun niillä on tommoset ihan vitummoiset vaan... Joo, ei. Tää on mistä me tultiin, joo. Elikkä tänne päin me mennään nytte. Heippa, ystävä. Mä en halua sulle mitään pahaa. Mä toivon, että sä et halua mulle mitään pahaa. Hyvä, kun tässä on yksi optional boss, joka on yhden tommosen jättiläisen möyhentäminen. Voi vitu... Kellonsoittaja! Maahan. Nääkin on vaan siitä ärsyttävä, että nääkin syntyy uudestaan. Mun pitäisi löytää nyt se kellonsoittaja. Aha. Pyssymiehiä, totta kai. Joo, mä taian juosta vaan ohi. Au. Wow. Aneen. Don't give a shit, don't give a shit, don't give a shit, ovi auki, John, I don't give a shit. Saatana. Hetkinen, tässä pitäisi olla lyhty, what the fuck. No joo. Kiitos näistä blood violeista. Tätä pitää... Ai niin, tää on tämmönen paikka. Voi paska. Mun pitää haastaa nää vissiin. Niin on itseasiassa kuhtuu koko köörin mukaan, niinkö? Mä haastan ne portaikossa. Au! Au! Okei, kiitos. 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 Nää olikin kuulemma haastavia, mitä mä luin jostain wikistä. Nää ei ollutkaan niistä, mistään niinku kiveen hauskimmasta päästä. Nämä viholliset. Että ne on niinku, kun noi on niinku kaikki hanttereita. Että noi pitäisi joko yksitellen hoidella tai sitten tota... yrittää selvitä.
tähän syntyy yksi tarkka ampuja, niin mä sillä lähinnä on tässä nyt kytiksä. Ei kun se on tossa alempalla tasolla, selvä. Maahan. Sitten taas. Danke. Sitten te tuutteko te mun perässä? Joo, te tuutte haastaa sieltä vähän riitaa apua. Noin, ei mitään. Eikö mä voi käytännössä sivuuttaa nää tyypit ihan vaan menemällä tänne? Kait. Mikä tuolla loistaa? Kuulostaa hurmaavalta nää äänet täällä. Tässä lähellä kuuluu ihania ääniä. Hei! Mikä tää on? Onks tää joku... Aha! Mä otankin sillä... Oh fuck! Missä? Ootatko muuten mitään tiettyä peliä? Tällä hetkellä en hirveemmin oottele. No okei, ehkä nyt enemmän lisätietoja. No niin, tällä hetkellä ehkä on eniten odotan CTR-remakea, mut sitten niinku sen lisäksi mulla ei oo oikein hirveesti mitään semmoista niinku, mitä mä varsinkin odotan. Moi. CTR-remakein lisäksi en hirveesti oottele mitään erikoista. No hei! Ei tollanen selkää hyppiminen ollut kivaa nyt, lopeta. Toimiks tää? Currentin on operable, aha. Vai onko? On. Kyllähän tää toimii. Tää vie jonnekin ylös. Mikä paikka tää nyt sitten on? Aha. Mä en saa astua tolle napille, jos mä en halua turhaa ruveta matkustamaan. Mikä hissi? Siis onks tää nyt mistä? Mihin tää? Tää on... Ai saatana! Joo! Kiitos! Meppäs piiloon hetkeks. Joo, se ei osu sieltä. Mut nyt hei! Taas etenemistä. Nyt mä sanon, taas edetään ihan helvetisti. Tää on nimittäin shortcutti. Tänne. Tähän näin. Voi vittu, nyt on aivan mahtavaa. Toi on ihan vitun iso shortcutti. Mä oon ihan helvetin tyytyväinen. Terve, Definari. Oi vittu, mulla on... Nyt on hyvä fiilis. Nyt on ihan tajuttoman hyvä fiilis. Puolesta tunnissa mä edennyt tässä nyt pidemmälle, kuin mitä mä etenin viimeksi, kun mä pelasin tätä peliä. Niinku näitä alueita ja... Tai vieläpä aluetta, joka on niinku oikeasti tarinan kannalta pakollinen. Oh fuck. Ossit ja... Oh. Ja tissit. Ossit ja tissit. Hehehe. Että sen sijaan, että sanoisin oh shit, niin sanon ossit. Ja sen sijaan, että sanoisin tissit, niin sit sanon tissit. Se JMC tää on hassu. Naurakaa saatana! Joo, ei vaan. Noin ei pitänyt tehdä. Mutta jees. Mä makasin sängyssä noin 2 iltapäivällä. Ja sit mä söin. Ja söin aamiaisen ja join aamukahvi. Ja sit mä ajattelin, että tänään voi striimata. Ja sit mä puntaroin, että striimaanko mä tätä. Voiko jotain ihan muuta. Ja päädyin lopulta siihen lopputulokseen, että jos mä en... Tätä nyt rupee pelaamaan. Tai jos mä en nyt tätä pelaa,
niin tota, tai niinku mitä pidempään mä lykkään tähän peliin palaamista, niin sitä vaikeampaa mun on palata tähän peliin. Joten tota, sit mä ajattelin, että no nyt mä pelaan tämän. Kun mä oon siis, mä oon nyt legit, mä en, tää ei oo enää niin blindi, koska mä oon kattonut kuiden, ja mä oon kuidesta mä oon saanut selville, että mä oon aika lähellä loppua, että mulla on oikeastaan niinku pari kolme aluetta enää niinku käymättä, ja sitten tulis niinku loppu. Ja se loppu on vielä semmonen, että se on riippuvainen vissiin, miten paljon mä oon collectiblejä kerännyt ja minkä vaihtoeho mä otan. Ja mä saan normi-endingin vissiin sillä, tai semmosen niinku, kun tässä on kolme eri endingiä, niin mä saan sen ns semmosen ei, niinku sanotaan, että mä en halua vetää mitään ylimääräistä loppubossia, vaikka se tuntuukin hirveen semmoselta nynnytaktiikalta. Niin mä taidan vaan mennä sen nössölopun, eli ensimmäisen endingin, minkä tästä saa. Mä en aio tähän kuitenkaan sit hetkeen taas palata, että kun mä niinku, tää on lähinnä, että mä haluun nyt vaan päästä tän, mä haluun päästä tän lopputekstit, siis tää, mulla on tässä kriteerinä, että kun mä saan lopputekstit rullaa ruudulle, niin mä oon pelannut tän läpi. Ja joo, Ensli, kyllä mä tiedän, että pienen tauon pitäminen auttaa, mutta kun mä nyt viikon käytännössä lykkäsin tätä, niin kuin tämän pelin jatkamista, kun mä pelasin sen One Piece World Seekerin tarinan läpi. Niin tota, mulla meni sitten niin kuin siinä just, että siinä meni se mun, niin kuin, se oli tavallaan se mun tauko, kun mä pelasin sitä One Piecea. Ja no, kunhan mä saan tän läpi, niin sit mä varmaan aloitan seuraavaa prokkista. Mulla olisi suunnitelmissa Final Fantasy 7, mä ostin sen Switchille nytten viimein. FF7 tai sitten tuo Klonoa 1, pleikka 3 kautta pelaa sitä PS1-peliä, koska tosiaan sen sai sen pelin sai tota semmoisen tuosta storeesta, pleikka 1:lle tota 3 storeesta. No. Okei, I guess we're doing this now. Okay, tuppa tänne. Noin. Joo, niin tota, sain tosiaan sitten tota, mulla on nyt niinku vaihtoehtoja sen jälkeen. Ja joo, mä tiiän, moni, niinku esimerkiksi Aprohan pelaa Final Fantasy 7, niin voi sanoa, että mä matkin Apro. Mutta kun mä oon kanssa, niin mä oon semmonen, mä en oo pelannut FF7 ikinä, alusta loppuun. En ikinä. Niin mä mietin, että mä voisin viimeinkin niinku sivistää itten ja pelata sen loppuun. Koska en oo tosiaan kyseistä peliä pelannut. Niin tota, voisin sen viimein pelata, ja sitten tosiaan on tää, ja sitten on se, tietenkin tää, Klonoa, niin se on tota, semmonen mua kiinnostunut, se, kiinnostuin siitä uudestaan, kun toi Kätikarus teki siitä tota, vähän niinku uudelleen arvioinnin, niin sit ajattelin, että jee, mä voisin sen tehdä. No niin, nainen hiljaa. Sä et enää ressaa ketään. Loitsusi raukesi. Aiko shope pikku myntti! Se on shope! Shope myntti! Haluankin tuollaisen shope myntin takapihalleni. Vaikka mulla ei takapihaa ookaan. Jonkun muun takapihalle. Tai niinku ystävämme ultti sanoisi. Pitää vissiin mennä, tuolla portti auki. Mun pitää mennä tonne vissiin. Ei ku, wait, pitääkö? Hei, mihin mun pitää mennä? Kumpaan suuntaan mun pitää mennä? Siinä palaa, siinä on kyllä melkoinen poltto. Siinä on melkoinen rovio. Miten musta tuntuu, että mun pitää mennä tonne, missä on noita mönttejä noin paljon? Siellä on joku juttu, että mä pääsen eteen. Voi paska, mua jännittää, mitä nää tekee. Vedetään elkat täyteen ensin. Tuo vaunu liikkuu epäilyttävästi. Mä tiesin! Au! Oi jumalauta! Jumalauta, kun se säikytti! Ei! Vitu video.
peli. Tiedättekö mikä muuten on muuten kans hauskaa? Mä en nä... Mulla on pea... Tää on tää kevät niin ihana, kun rupee näkyy tää... Aurinko rupee paistamaan tuolta mun parvekkeen ikkunan kautta, niin sit se pimentää tätä mun... TV-ruutua! No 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 no. Ei tälläsii mulle joko. Jees, se hajos siitä. Niin mun pitää ruveta taas keksiin noita, laittaa keksi keinoja, millä mä estän tuota aurinkoa heijastamasta tuohon minun tietokoneen näytölle. Tai niinku näille näytöille, että mä näenkin jotain. Ei se nyt vielä on niin paha, mutta... Jumalauta tää peli! Otetaan yksi kerrallaan, saadaanko me yksi kerralla? Aha, niitä tulee, tuleeks ne? Aha, nyt tulee mole. Voi paska! Okei, okay, sinä. Joo. Okei. Okay. Se ensimmäinen onnistui säikäyttää. Tää toinen nyt lähinnä. Nyt nää on niinku silleen, nää patternit on aika selkeät näillä, niin mä en niinku niin pahasti nyt pelkää näitä. Mä en pelkää! Tuu tänne. Tse! Tule, tule! Tule sinä, luonnonoikku, tule! Tule, luonnonoikku, tänne! Niin saat vähän kirvestä! Aha. Aha. Uh-oh. Nope. Ah, jaa. Hyvä, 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 hyvä. Mua kusettaa. Mä käyn kusella. Perkele. Joo, mä tuun ihan kohta, mä käyn tuolla vessassa. Ja niin, Jayen palasi pisulta. On nyt häiritteä tuo auringonvalo vähän, kun se tosta just vähän tolleen heijastaa yhtä kulmaa tosta ruudusta. Että varmaan pitää se tosiaan jollain peittää melkein. Tuo suututtais mua ihan hirveesti, jos mä olisin ihan niinku esimerkiksi jumissa. Ihan jumissa tässä, niinku silleen, että mä en oikeesti eteenis, mutta kun mä tiedän, että noinenkin ohi nyt pääsee. Ai, sä et kuollu. Joo. Mua vituttais just se, että tota, jos nää ei niinku... Jos toi olisi semmonen niinku, että tossa ei olisi tai niinku, että mulla ei olisi buffi näin lähellä. Ja että tota, mä en pääsis tota... Niinku, et mä en tiedä, mä niinku, jos mä olisin niinku epävahma, mitä mä pääsen ohi. Mutta nyt, kun mun ei tarvii mennä sitä vitun portaikkoon, missä on vittu. Niinku, jossa on yhteensä jopa vittu. Niinku, kaksi tarkka-ampujaa, yksi molotovimummo, tai mun molotovipappa ja vitusti agroavia jätkiä. Niin, mulla ei oo mitään hätää tällä hetkellä, mä pärjään just hyvin. Nyt on niinku, nyt on paljon parempi fiilis tällä hetkellä. No, mä saan vielä tosta tapoon noin nätisti. Sitten mä käyn hakee tää mummeli ennen kuin se ressaa ketään hyvää yötä.
just tällä hetkellä fiilis on semmoinen this is fine. Tämä on semmoinen this is fine momentti, että niinku mulla ei ole mitään hätää. Ja kun tuossa, tuolla huoneessa tuossa on se ne kolme niinku hunteri, niin ei mitään väliä. Mun ei tarvii haastaa niitä. Mulla on paljon parempi fiilis nyt, kun mun ei tarvii haastaa niitä. Tämä pystyy todennäköisesti yllättää. Ellei noi naamat näe, ellei se näe joka suuntaan. Aha, niin hei, sä voit tehdä tota evisi sitä kunnon mähinä lyöntiä, että ne ottais ihan, hui. Hyvä, se kaatu siihen. Tai just, kun tää on ihan fine. Näin patter, nää tekee vitusti damakea, mutta näiden patternit on ennalta arvattavissa. No niin, hyppääks sieltä? Noin, heippa. Ja kun nyt onkin niinku tän tietää, että se on tossa. Näissäkin niinku kaikissa toimii tää, et pari hutasuu ja... Tää veti mut ihan sanattomaks. Vetiks se mut täysiltä HP:ltä justiin? Tollasen bodyslamillä. The fuck! Ei se, siis ei ne aiemmin bodyslamilla vetänyt kerrasta alas. Mitä vittua? Nyt näkyy, että mitä vittua? Tai miten se meidän ystävämme herra Huisku sanoisi. Herra Huisku! Numero yksi! Sanoisi, että mitä vittua? Herra Huiskuhan vitu eeppinen. Siis oikeesti legit. Noussut yhdeks mun suosikkitubettajista kyllä toi herra Huisku. Se on just semmonen niinku... Se on semmonen hauska rölli, jätkä. Se on semmonen hauska. Se ei oo semmonen niinku, se ei oo semmonen, tää on taas tämmönen vitun, tämmönen. Siis kun se tekee niinku, se niinku saa asiat näyttää, se saa niinku kaikki nää asiat ihan hemmetin hauskoilta. Kyllä mä sanoisin, että herra Huisko on vitun, siis herra Huisko on 5/5. Kyllä minun mielestä niinku herra Huisko on numero yksi. Vittu, en minä en oo mitään verrattuna herra Huisku, saatana. Kukaan Suomi-tupessa oo mitään verrattuna herra Huisku. Niinku tääkin on jäänyt, tähän ei saanut sitä finisseriliikettä. Jännä, siis tää ei oo, tää niinku, tää agro tonne jonnekin niinku nurkan taakse, kun mä yritän vetää siihen se ton stunnin. It's weird. It's weird. Hetkinen, mistä mä otin damakea? Mistä mä ottanut damakea? Hyvää yötä. Tämä mua kiinnostaa kyllä nyt niinku oikeesti. Mistä mä otin damakea aiemmin? KILL! Aina hiljaa! Miehet keskustelee täällä. Anteeksi, toi oli ihan vitu rumasti sanottu. Naisilla on puheoikeus siinä, missä miehilläkin. Okei, nyt sitten etitään se. Tuolla on ne mun ekhot. Hyvä. Otan ne takaisin. Joink. Vasarajan nauloja. Koko rahallaut! Terve Jartsa! Anteeks, mä en nyt hei vastaa. Mulla on tämmönen iso ruma lapsi edessäni. Ja hän haluaa rakkautta. Mutta saakin heittääkin henkensä. Tuut sä sieltä. Arvasin. Joo, sä tuut sieltä niin nöpitiisti. Joo, joo. Noi. Ehkä mä otan vaan pelaan varman päälle ja teen tälleen pitkältä kantamalta näitä lyöntejä, niin pääsen helpommalla. Sitten seuraava. Tuo agro. Joo, sä agrot. Mä näen sit. Joo, sieltä se tulee. Sieltä se tulee, minun pieni ystäväni.
wow. Wow. Mä rollaan tuonkin alta ihan sillä, että mä pelkään, että se oikeesti on semmonen, että se niinku voi tappaa mut tolla, että se luhistuu minun päälle. Ehkä mä... Tuppas tänne. Moi. Tule. No niin, hyvä. Hyvä pikku ystävä. Hop. Apua. Wow. Hop. Hop. Se oli siinä. Sitten seuraava potilas, elikkä sinä. Pystykää mä... Mä yritän tähän taas tohon, että mä yritän vaan saada siihen ihan vitusti tää makee tällä Jargedilla. Ehkä mä kokeilen tällä. Ainakin tässä on apua! Hei! Kuolin. Joskus on vaan hyvä ampua. Pääsee helpommalla. Onks tää nyt semmonen, että tästä ei pääsekään? Knock knock. Okei, tosta ei pääse. Elikkä tää oli käytännössä vähän turhahko suunta, koska täällä ei pääse mihinkään. Okei. Okay. Hetkinen, saaks ton auki? Hakisko muroja vai leipää? Why not both? Miksei kumpaakin? Nyt vähän tekis mieli mennä Spafnille takaisin ja mennä Spafnille takaisin ja kerätä tota noita, käyttää noita ekkoja vähän se. Mutta tää on kuitenkin niin lähellä taas niinku sitä mun Spafnia, että jos mä nyt tässä kuolen tätäkin vastaan, niin mä todennäköisemmin saan aha. Hop. Niin mä todennäköisesti saan kyllä palattua. Aha, hop. Yes. Voi vähän pelottaa, että taas ponkasee jostain. Vihollinen. Onko täällä on näitä ovia, jotka näyttäisi, että ne saa avattu, mutta sitten... Joo, ei avaudu. Onko ne sitten vaan niinku oikoheittejä? Okei, täältä päästään nyt tänne. Jaha. Aha, kiva. Jaha. Ja tuolla sillalla on pyssymiehiä muun muassa. Joo. Ja täällä täälläkin sisällä on jotain. Mitä mä teen? Mun pitää varmaan tonne ylös päästä. Joo, mun pitää päästä tonne ylös. Mut se vaatii, että mä houkuttelen tuon tuolta. Ei vittu, mä heitin ihan väärin. Noni. Wop. Mun pitää tosiaan nyt oikeesti varoa noita laukauksia. Aha, noni. No onneksi ne on sihti ihan päin vittua. Heippa! Heippa! Mä haluan hoidella nämä nyt ensin, koska nää tulee olemaan niin vitun saatanasta, jos mä annan näien tulla mun kimppu. Aha. Joo, se kuoli. Jaha! Noin. Aha! Sähän käyttää nyt hurmaavasti. Kuoli. Ai noin jo... Wait. Anna sylkee mua kohti verta. Okei. Hurmaavaa. Kiitos. Sori, mut mua ei kiinnosta. Anteeksi. Mä menen tänne. Onks täällä joku oikoreitti esimerks? Aha. Täälläkin on ampuja. Oi, sä oot siinä. Hyvä. Mikä vittu tää on? Oh-oh, joo, heippa.
Joo. Aha. Huh. Olisiko sulla Blood Violeta? Ei, kun vaan Blood Temperingia. Siellä puhutaan supeista. Älkää, please. Mulla tulee nälkä. Ai, terve! Joo, ei. Heippa. Aha. Aha. Heippa. Wow. Hei, mitä? Oh, joo, heippa. Heippa. Mä en tiedä yhtään, mitä mä tässä nyt etene. Nuo on nimittäin tosi inhottavia, nuo möllit tuolla. Joo, elikkä mulla on tavallaan parikin suuntaa, mihin mä voin mennä. Mä ensin käyn varmaan... Aha! Niin joo, kun se kellonsoittaja on jossain muualla, niin tää respahna. No, haista paskaa. Kellonsoittaja on jossain. Okei. Okay. Wow, no. Ah. Se veti mut, miten se veti mut ykösellä tosta? Siis tää on niin outoa, kun välillä nää tekee näitä niinku tämmösiä niinku, et ne niinku muuttaa tota, niinku niiden damage-arvot käytännössä muuttuu. Et edeltävällä kerralla kun mähisee, niin se tekee noin kolmasosan, enintään puolet tommosella peruslyönnillä. Ja sit yhtäkkiä mulla meneekin kaikki elkat. Mikä se logiikka tossa on? Mä haluan tietää, mikä se logiikka ton takana on. Tätetään niin, että sit kun mä saan nyt pääsen seuraavan kerran tohon kohtaan, missä mä oon. Niin mä käytän ton Bloodhunters Markin. Että mä niinku pääsen... Noilla ekhoilla, mitä mä saan, on niinku nyt toivon mukaan saa itelleni palautettu. Mä noilla ekhoilla pääsen niinku tapatan itteni ja palaan takaisin. Mutta sit mä voin niinku tota, mä pääsen kuitenkin, sitten mä voin mennä vaikka respawnille. Mä pääsen takaisin sinne mun respawnipisteelle. Tai niinku mä pääsen tohon respawnaamaan ja pääsen käyttämään ne ekhot. Et mun ei tarvi niinku joka, sitten niinku hakee niitä enää. Mä veikkaan, että jos mä hyppäisin ton hissin päälle ja sen osis tonne ylös, niin mä kuolisin siihen väliin. En oo niin tyhmä, että lähtisin kokeilemaan. En oo niin niinku mielelläni lähdössä kokeilemaan, niin. Noin. Mitähän tapahtuu, jos mä stunnaan jonkun tällä elementtivasaralla? Tällä näin, aha. Onneksi nää stunaantuu jo pelkästään näistäkin. Kanafajitta on parasta vaaleilla sämpylellä ja valkosipulikastikkeella. Oi oi. Kanafajitta on munkin henkilökohtainen suosikki noista näistä subileivistä. Että on, kanafajit on ehkä parhaimpia, mutta budjettisyystä mä yleensä otan kaikkea muuta. Aha. Hyvä, et sä ei huomannut heti. Wow. Noin. Joo, elikkä tänne mun nyt siis pitää mennä, se on se juttu. Täältä mun täytyy sit vaan tota... No ensimmäisenä hommaan ne mun ekhot takasi. Se on siis jossain tuolla takana ylällä se paikka. Aha, siinä on mun ekhot. No! Juu, heippa! Woo!
Aha. Aha. Hyvää yötä. Näyttä maahan. Niin on, mun olisi varmaan pitäisi käyttää kohta tää... täyttää se minun suunnitelma, mistä minä puhuin. Wait, what is this? What is this? Se on tommonen. Selvä. Se on tuolla se kellonsoittaja. Ja nainen hiljaa, täällä ei soitella tähän aikaan päivästä kelloja enää, lol XD, mitä mä puhun. Mitä tästä? Okei. Voinko mä kuolla, jos mä menen tästä? Mihin tää vie? Tää vie tämmöseen, selvä. What? Wait! Tuolla on bossi! That's a boss over there! Oh god damn it, mua pelottaa jo nyt. Mutta niinku positiivista, mä voin skipata nuo vitun möllit tosta. Mitkä tuolla on käytävillä kokonaan tästä. Mutta apuja mä en vissiin saa enää tässä vaiheessa. HMM, mä mietin. Just to play safe. Just to play safe. Mä tapatan itteni tohon kohtaan. Nyt mä tiedän, miten tonne niinku tonne mennään. Se on nimittäin siis mulla on se, mä muistasin, mä katoin vähän kuide. Että mä tiedän, että tossa on seuraavaksi bossi. Joten mitä mä teen, on se, että nyt mä menen takas Hunter-striimiin. Nyt mulla on niinku se niinku reitti suurin piirtein niinku mielessäni piirretty, että miten sinne mennään niinku nopeasti tonne. Tuonne noin, ton bossin luo. Ja mä käyn varustautumassa vähän se ennakkoon. Jos mä kuolen nyt tässä matkan aikana, tai niinku uudestaan sinne mennessäni, niin se ei haittaa, koska mulla ei todennäköisesti ole niin paljon noita ekhoja. Yes. Käytetään tästä tää. Plop! 3 tonttuu siitä mukaan. Repair. Joo, ja joo. Fortify. Mä voisin fortifyata tonitrusi. Yes. Sitten voidaan fortifikoida. Itse voidaan fortata tästä tällä tää. Entä jos mä täältä katon, onks täällä mitään semmosia, mitkä antaa stattibustia? Ei anna. Entäs täältä? Physical attack up, kyllä. Sitten voitais tätä vähän kattoo läpi. Joo, pidetään toi. Mutta entäs täältä näitä, kun käydään läpi, niin ei oo mitään. Entäs täällä ei oo mitään bonustatteja silleen, mitä vois käyttää. Menen Netflixiin kattoo Spider-Man 3. Hei hei, nice. Heippa Jartsa, kiva kun kävit. Ja mä en vielä missäs mulla täällä nyt oli ne. Mä haluun kattoo mun Blood Vialit. Mä en tiedä, onks mulla paljon niitä. Itse asiassa mä pääsen tätä kaupasta näkee. Elikkä mulla on nyt... mulla on pari yritykseen nyt, että... Joten... Joo. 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 Mä käytän nyt alustavasti loput tähän statteihin, ja sit loput mä käytän tohon... Vielä käyn kaupassa. Channel Echoes. Joten mä voisin buffaa vähän enduranceen. Vaan tässä on niinku stamina, defense, poison resistanset. Sitten mä voisin buffata vitalitya. Joo, mennään näillä. Sinne meni 40 tonttua pyöreästi. Yes. Acquire items. Blood vial. Mieti tosta, niin ostanko mä vasta Blood Vialeita tää. Hitto, mulla on tuolla varastossakin noita antidootteja, mutta ei ota niitä aatomattisesti. Mikä on vitun perset, mä joudun oikeesti erikseen niitä kahtoa tuolta.
Ja samoin pikkukiven. Niin kuin, miksi mä en voi, miksei se voi automaattisesti ottaa tuolta varastosta noita mun tavaroita? Kun se Blood Vialit se ottaa. Ja vissiin Quicksilver Bulletteakin. Mut ei niinku... Ei niinku näitä... Ei niinku... Mitään näitä muita käyttöjä. Sitten mä en tiedä, onko se joku... Niinku, mun pitää ne jollain tietyllä tavalla laittaa, että se ottaa ne automaattisesti. Vai onko se ihan oikeasti tehty niin... Silleen, että ei voi ottaa mukaan. No niin tämä... Ja sit mä otan täältä nyt mukaan kaikki antidotit kaiken varalta, tai sen mitä voi ottaa mukaan. Beastbloodit. Poison knifeit. Pikkukivet, ei pysty ottamaan. Bolt paper. Ja no niin, noita mä pystyn ottaa niinku nyt täyteen. Joten, lähdetään katsoa tuleeko tästä mitään. Ei, tää oli väärä. Elikkä Unseen Villagen kautta. Olikos mulla toi... joo, Bloodborne komento on edelleen päällä. Mä katsoin, onko se ajan tasalla nopeasti. Joo, From the Vacuum Spider. Yes. Elikkä... Nyt ihan ensimmäisenä mä teen vaan näin. Mä annan noien tosta köpötellä ohi, that's fine. Koska mä en halua turhaa riitaa haastaa näiden kanssa. Ellei ne itse agro. Mä en tiedä, miksi mä tein sen äänen, mutta... Noniin, sitten. Tästä ohi. Täysillä vaan. Mä hoitelen tästä nää, koska nää voi kiusata mua. Niin kuin tuo just meinasi, että se ampuu mua nyt tosta, joten... Otahan... Lepäähän hetki, pappa, hyvä. Pääs sääkin, ota säkin semmoset pienet tirsat siinä, niin mä meen tänne. Mä siis okei, sanotaan näin, että toi näytti siltä paikalta, minkä minä oon kuidesta nähnyt. Se paikka, you know. Se näytti semmoselta paikalta, että siinä on seuraavaksi bossi. Ja vähän niinku kun siellä kuuluu semmoista lauleluun, niin musta tuntuu, että se on joku niinku tärkeä paikka. Mulla ei oo mitään varmuutta, mut mä toivon, että se on bossi. Ja jos se pääsis nyt niinku sanotaan tosiaan tässä tunnin sisällä, niin mä oisin ihan tyytyväinen. Että tota, sit mun ei... Mä mietin, että mä voisin kyllä melkein sit lopettaa striimi siihen, kun mä tapaan sen bossin. Koska tota, tai meni se miten nopeasti vaan. Koska mä vaan niinku nyt silleen, että nyt kun mulla se, vähän se rutiini palaas tähän, mikä on hyvä, niin tota, mä... Jos mä voin varmistaa, tai niinku jos mä vaan, niinku, ehkä mä niinku, mä varmistan mun mielenterveyden sillä, että mä yritän vaan yhtä bossia kerralla. Että, kattoo sitten joskus myöhemmin uutta striimiä, missä mä jatkasin tätä taas eteenpäin. Tai sit mä yritän pitää vaan se, että silleen niinku yksi bossi per striimi, että mä lopetan aina bossin jälkeen, jos mä pääsen bossiin asti, tai sit jos mä turhaudun, niin mä aina lopettasin sen jälkeen. Tää ei oo onneksi vaikee tää kaveri. Joo. Okei, mä otan nyt vähän tätä. Aha, joo, terve. Heippa. Noin. Nyt on vähän tönkkö, kun mä jouduin käyttää Blood Vialin toho. Mutta nyt sitten mä menen täältä näin. Elikkä ideana on se, että mä... Joo, tuolla on toi. Niin mä ootan täs hetke. On itse niin parasta vaan niinku, että mä lähden tästä saman tien juokset tästä näin. Koska tuo muuten tuo iso möllykkä agro tohon noin. Sitten sinä saat vähän tosta tollasta herkkua. Apua. No onkos toi nyt kivaa? No niin hyvä. Sinne meni taas muutama Blood Vial, ime paskaa. Mutta tota mennään silti tällä näin. Mennään sillä mitä on. Ja sitten mennään
tänne näin. Näin. Stoijellaan sinut. Noin. Kun toi tommonen hirveä lurittelu tuolla taustalla käy, niin mulla on semmonen fiilis, että tästä nyt oikeesti päästäs vaan eteenpäin, kun vaan mennään. Joten eiköhän sit vaan juosta. Tää on se, tää on bossi. Täällä on bossi. Voi paska, mä sanon kyllä nyt jo valmiiksi. Tää ei tunnu hyvältä. Punainen kuu. En tiennytkään, että olemme Muumilaaksossa. Et kilisee, kilisee, kulkuunen, helkkyen, välkkyen, kilisee, kilisee, kulkuunen, loistehessa nietosten. Ja kuinka ollakaan... Musta. Voi pask. Onks toi nyt se kuumpi mennys? Lululul. Joo, on tosiaan vähän kuitesta selvittänyt, miten tätä edetään, mutta kuten kaikki tiedetään, se on aivan eri asia lukea näitä guidesta, miten näitä asioita tehdään, ja aivan eri asia käytännössä. Mutta sen mä tiedän, että mun ei tää ensin russata tonne ylös hoitelee nuo eukot. Oukaa, kun se näyttää niin hojumaavalta tämä möntti. Siis se on niinku noin niinku nuo pienemmät möntit, mut niinku tommonen vielä isompi. Oliks se nyt, että ensin vup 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 tänne ihan täysin, niinkö? Missä se oli se paikka? Oliks se, mistä täältä pääs sinne ylös? Joo, tuolta noin. Kohkö? Ei. Juu, heippa. Aha, se tekikin heti noin paljon, heippa. Joo, mä meen. Kun tuonne. Tänne piti päästä. Jes, hyvä. Niinkö? Oliks se tästä? Joo, täällä oli portaikko. Jes. Elikkä näitä pitää nyt sit hoidella täältä. Joo. Ne vaan heittelee kans pellejä, mikä ei oo kivaa. Joo, täältä vaan tänne. Elikkä tänne. Oliks täällä vielä näitä? Oli. No se putos sinne, heippa. Oliks niitä vielä? Yksi ainakin vielä. Au, yäk. Au, yäk. Lopeta mun päälle purjoaminen. Wait. Synnyttääkö se nyt ne uudestaan vai mitä tapahtuu? Mä en nyt haluu varmistaa, että täällä ei oo enää niitä kellosoitteja, niin mä juoksen täällä nyt ylällä vielä lisää. Hetkinen, mitä vittua? Ai jaa, se pommittaa mua ruumiilla! Iu, tossa on vielä yksi. Okei, ehtikö se respafnaa muut vai mitä vittua? Au, siis vittu se tekee damaa! Nyt nää tais kuolla kaikki. Nyt mun pitää päästä tonne alas hengissä. Ja sit mun pitää vissiin vaan tarttua sitä lähinnä persuksiin. Noniin, sitten aloitetaan niinkö. Oh fuck. Wow. Au. Miten se noin paljon teki damakee tolla? Aha. Siis kumpi nyt on se peräpää tässä? Aha, se tekee au, ok. Kiitos, kun teit noin paljon damakee. Joo. Joo, tää on nyt se peräpää, niinkö? Joo. Tämä näin.
Joo. Niinkö? Aha, aha, aha! Ei per... Mikä vittu tuo oli? Hyvä, kun tossa tosiaan ei tiedä, mikä on se etupää ja mikä on se peräpää. Ja sitten niinku tulee tommonen... Mäpäs myrkytän tän koko maan. Aha, kiva, mä en saa hiilata välissä. Niinku miten to... Pitääks tota juosta niinku immediately karkuun, niinkö? Ja täyttääks se niinku ton koko lattia? Paskaa. No onneksi ei niin hirveesti haittaa. Mua väärsyttäis, että kun mä joudun kävelemään paitsi tonne ton koko matka uudestaan, milloin mä saatan menettää muutaman bloodvaijali, niin sitten mä joudun menettää ostaan niinku tohon vaiheeseen. Sit kun mä tiedän, että tuo bossi ei oo ton vaikeempi, niinku kunhan vaan saa ne supportit sieltä ylältä ja sit löytää se oikein koha, mihin sitä pitää mäiskästä. Tai niinku ruveta, mikä on se turvallisin paikka ruveta sitä mättämään. Niinku ne on ne mun nää niinku paikat, et mitä mun pitää tehdä. Kun mä en millään muulla tee tällä hetkellä. Tai niinku ainoa niinku just, et sitten kun mä oon siinä niinku tietyssä kohdassa kiinni, kun se tota... Siinä just siinä tietyssä kohdassa kiinni, kun tota... mistä se ei niinku voi tehdä muuhun niin paljon damagea, niin sit mulla tarvitsee niinku käytännössä hakata sitä ja väistää sen parit jotkut iskut. Mun ei tarvii huolehtia niin monesta iskusta sen jälkeen. Et niinku... Jee. Yeah. Ja hyvää yötä sinulle, kiitos. Et sä nyt soita sitä, Jouko. Kiitos. Sitten tänne päin. Kivointahan on se, että jos mä kuolen tonne bossiin tosiaan, niin mä en saa niitä ekhoja takaisin, ellei mä käytä itse asiassa sitä maskia, millä mä voin niinku varmistaa, että mä voin kuolla ilman, että mä menetän ekhoja. Joo. Näin, mä hoitelen ton noin. Selkään täysillä lyönti, sitten muutama kevyt melee ja sitten pari kutia naamaa, niin se tekee ihan kivasti. Tai se auttaa huomattavasti tässä. Joo, tässäkin mä teen nyt vaan tosiaan tänne, että mä vain juoksen. Aha, kiitos. Kiitos. Aha, kiitos. Väistä, kiitos. Mä menen tänne. Aha. Kiva, kun ruikitte sieltä verta mun persuksiin koko ajan. Aha. Voi paska. Aha, kiitos tästä. Mä painan väistöä. Kuole, kiitos. Joo, nyt mulla on vielä paskempi tilanne mennä tohon, kun mulla on vielä vähemmän bloodvaijaleita. Ei perkele, kun olisikin semmonen paikka, mistä niitä sais nyt niinku instana het lisää niinku semmosin kivaan stackiin tästä. No jaa. No tosta saa sentään pari mukaan, niin ei oo niin paha. Mä joudun vaan yhden vaan käyttää heti tässä näin. Käytetään tässä saman tien yksi. Sitten vaan tästä näin taas. Hetkinen. Yksi juttu mä haluan tarkistaa. Saako täältä oikoreiti avattua? Koska jos saa, niin aika vitun bueno. Joo, siinä on vaan pietellään oveen henkensä edestä. Täällä on jotain. Olisiko bloodfireleita?
hullun miehen tietoja. Kun alkaa ei tee mitään, kun täällä ei ole semmoista kelloa, millä voisi kuhtua Hunterin mukaan. Mikä tuolla kimmeltää sisällä? Siellä, siis tää, joo, se oli vaan joku heijastus. Täälläkään ei ole mitään semmoista, mistä saisi apuja. Joo, mennään vaan tänne suosiolla. Ellei sit jossain tässä ole sellainen, että pystyy kiluttelemaan. Mikä tässä on? Hetkinen! Ei, kyllä saadaan. Saadaan joku vähän harhauttamaan. Joku saadaan harhautukseksi. Antali! Antti! Antti tulee meidän mukaan. No niin, terve Antti. Tänään me tapetaan mörköjä. Miltä kuulostaa? Sä saat tota siellä riehua, niin mä menen täältä. Mä menen tänne taakse. Mä menen tänne, Antti. Niin, rupes sä mähisee sen kanssa. Mä käyn täällä ylällä. Mä käyn täällä yläkerrassa, kun sä, Antti, mähiset siellä alalla. Joo, Antti hoitaa. Antti pitää sen kiireisenä ja tekee siihen vähän damaakea sillä väliin. Toivotaan, että Antti pysyy hengissä sille ainakin, olisiko sanoa, toivottavasti vaikka neljäsosa sen maksimi HP:stä saa syötyä, kun mä tota täällä autan. Joo, hyvä Antti, sä teet hyvää duunia siellä. Sä teet työtä, jolla on tarkoitus, Antti. Onnellinen. Joo, hyvä Antti, hyvä Antti. Mä tuun, Antti. Antti! Antti! Hän räjähtää! Noniin, Antti! Täällä ollaan! Tapetaan se paskapää yhdessä! Tuo on se perse. Noin! Tää tosiaan varo sitten, kun rupee tulee niitä läiskiä maahan, että... Joo. Hetkinen. Onks toi nyt se peräpää oikeesti? Onks tää se? Apua! Backia, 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 high ground, high ground. Noniin, hyvä. Joo. Aha! Wow! Okei, hyvä Antti! Hyvä Antti! Oi vittu! Oh-oh. Yes! Hyvä Antti! Wow. No niin, Antti. Tehdään se Antti yhdessä. Au. Au. Wow. Noni. Wow. Yes, näytetään sille Antti. Antti! Oh baby! Antti! Antti, me tehtiin se! The one reborn on vittu kuollut! The one reborn. Oh yeah! Antti! M vitum VP! Vittu! Antti! Antti on paras! Siis tokalla. Tokalla yrityksellä. Kaikki Antin ansiota.
vittu, mut kärritti, mut ei mitään väli. Antti, vittu MVP. Tänä mä tiiä siis niinku, okei. Antti teki siihen noin, olisiko 8-6 osan enintään damage, niinku sillä aikaa, kun mä kävin tappaa ne eukot sieltä ylältä, ne kelloukot, tai eukot. Mutta se piti sen kiireisenä, ja piti ne eukot kiireisenä, mikä oli niinku tärkeintä koko hommassa. Antti, motherfucking MVP! Mä tykkään siitä, mitä Antti nyt teki. Antista oli iso. Joo, mä sanon sitä Antiksi, vaikka sen nimi oli joku Antal, mutta Antti. Antti oli vitun kova jätkä. Voisin taas olla, mä ostan nyt 21 näitä vaijaleita, että mulla on niinku varastossakin varata lisää. Mut sit mä muuten vaan päivitän täällä, ja sit mä ostan lopuilla lisää varusteita. Mä voisin käydä katsoa, mitä tuolla Zeipelissä on, ja sit mä voisin lopetella, koska mä veikkaan, että sit Zeipelistä me vaan saadaan niinku tietot, mihin me seuraavaksi edetään. Mä voisin päivittää nyt Arcanea, ja olisiko sitten skilliä melkein. Voinko mä päivittää? Voin. Noin. Yes. 15 tonttuu. Sillähän me saadaan... Saadaanko me sille näitä nyt monta? Sitten muutama silver bulletti. Yes! Fuck yeah! Nyt mä laitan nyt ton ihan vaan sillä, millä me ollaan saatu. Cleric Beast, Fodder Gasqua Going, Bloodstart Beast, Undead Giant, Dark Beast Paul, Vicar Amelia, The Witch of Hemwick, Shadow of Yharnam, Rom the Valkyrie Spider, The One Reborn. Oh, baby. Onko sulla jotain puhuttavaa? Okei. Okay. Eli käydään nyt täällä Advent Plazalla. Siis vittu! Mä etenin tässä pelissä ihan sairaan paljon nyt tällä kertaa. Nyt mä oon niinku oikeesti taas tyytyväinen, että mä jopa otin itteni niskasta. Ja nyt niinku palasin tähän peliin. Mä oisin voinut vaan jättää tän pelin ja niinku lähteä pelaamaan jotain muuta. Mut mä pakotin itteni tähän. Ja tässä se näkyy vittu. Sisulla vittu palkit. Nyt mun sisu palkitaan ja mä oon ihan vitun tyytyväinen siitä. Että mut niinku... Tää peli palkittee minun sisukkuudesta. Tutkin muumio. Muumioitunut henkilö. Mitä vittua? Crow Feather Garb. Mihin vittuun tää mut heittää? Tää on vähän vettä, tai... tää heittää mut tänne! Mä oon ollut täällä jo! Joo, täältä päästiin sinne Nightmare Frontieriin, missä mä viimeksi kävin ja kusin ihan vitusti. Okei, eli täältä nyt niinku sitten olisi tarkoitus jatkaa. Täältä löytyy seuraava paikka. Olisiko se nyt niinku, että tää olisi niinku tämä paikka on niinku, tai tästä mihin edetään, niin olisi niinku viimeinen iso paikka. Et sitten olisi niinku vähän niinku final boss. Mihin se nyt niinku, tuleeko se niinku tähän nyt sit se paikka? Ei, vaan se tulee tänne. Lecture building second floor. Joo! Hei, mä tiiän. Striimi jäi nyt ihan hirveen lyhyeksi. Ei puoltakaan toista tuntia. Mut mä mietin, että mä voisin ennemmin jatkaa tätä joku toinen kerta. En tiedä, jatkanko heti huomenna vai... No itse asiassa huomenna mä en striimaa, koska mulla on huomenna parturi illalla, niin mä tuun sieltä parturistakin sen verran. Mulla menee niinku mulla on se 5:30, eli mun pitää lähteä täältä jo 5 aikoihin suurin piirtein. Ja sitten kun mulla on parturi ohi, niin mä tuun tähän, niin se kello on jotain 6:30-7 välillä Todsnack. Ellei mä jää sit kaupungille hengaa vähäksi aikaa tai jotain. Mut joka tapauksessa mä en huomenna aio nyt sitten stressata itteeni ainakaan striimillä. Mutta mä voisin jatkaa tosiaan huomenna. Ei huomenna, vaan yli huomenna. Eli tiistaina varmaan seuraavan kerran striimiä. Niin Aprollahan oli striimi menossa, niin lähdetään tonne... The Apro Main. Onks se täällä? Apro. Man. No, The Apro Man. Tossa. Niin lähetään
Aprola mohottaa, tai käydään kertoo Aprola hyvät uutiset, mä jopa etenin tässä vitun pelissä, mikä on ihan vitun mahtavaa, mutta tota, kiitti kaikille, jotka tulitte tällä kertaa mukaan, ja mukavaa sunnuntai jatkoa teille. Meikäläinen on CM ja me palataan taas seuraavalla kerralla, se on Hellure ja Hellät tunteet.